Tehdäänpä tällekin kanavalle pieni kauppakassi esittely. Ja niin kuin huomaatte, niin väärässä järjestyksessä. Ihan mitä muut ei tee näin päin. Meillä on täällä pikakaurahiutaleita. Sekä ei vissiin maailman terveellisin pitää olla, en tiedä. Kokeilla, eikä tarkemmin. Sehän on tuttu. Pala sokeri, tosi myrkyllistä. Porkkanoita. Ananasta. Linssejä. Papusekoitus. Tulee meillä noista hyvä salaatti. Salaattipäivä tänään ehkä. Luumuja. Sitten tuommoinen sveetsili, sugar, eli makee sili, myös sopii hyvin jonkun, mitä nää nyt on näin, en tiedä, sopii kummin. Smoke, savustettuja, fileitä, tomaattikastikkeessa, testataan, joskus on ehkä hyviäkin, en tiedä. Tai sitten maito. Mitä nää nyt olikaan? Te saatte arvata, mitä ne on, kun en minä muista. Avokaado. Ei ollut likikään kuin mikä tää. Ei hajuukaan. Teille niin terveellistä, niin ostin Coca-Colaa. Sitä vähän. Likkesteitä. Suklaakeksiä. Nämä on varmaan terveellisempiä kuin ne hillomuntit. Maito. Sitten siellä on pari kaasupulloakin jo odottamassa eräseikkailuita. Tuli muuten tuommoista salaattia niistä. Ananasta ja mikä papusekoitus se on. Porkkana. Meinas tulla salaattipäivä, mutta tuo. Salaattipäivä meinas tulla, mutta mä ajattelin, että tuo. Testata nyt noa. Mitä sardiineja ne mahtaa olla? En tiedä. Näyttää ainakin siltä. Tehdään tämmönen yhden käden, oho, sehän ampuu heti sylyyn sieltä. Tomaatti liemestä, juu. Per... Jantai. Joo. Sehän ampasi sieltä oikein heti uimaa. Savukala. Savukala päivä. No, kyllä onkin hankalaa. Hankalaa se nyt vähän on, mutta. No. Onko se hintansa väärin? Mitähän se mahtoi maksaa, en muista. Hyvää eräruokaa olisi tämäkin. Säilys. Maistetaan nyt tätä kalaa. Näitä voi sittenkin tehdä. Vaikka salakasta. Jos ei muikkuu satu saamaan. Hetkinen. Massuusfilmi. Maijulla alas. Okei, Finlandia. Kyllä on maitokin hyvää, kun se on kylmä.
Tää on hyvin neutraalisen makusta kalaa. Eli ei oikein miltään maistu. Ei maistu muuta kuin tomaatti. Herkullista on ainakin, kun vesi valuu kieleltä. Suosittelen. On tää parempaa kuin ne toiset. Se maku on vähän hukas kyllä, mutta purkillisen kun vetää, niin kai se maku sieltä tulee jossakin kohtaa esiin. Jännä juttu kyllä. Ei maistu kyllä kala yhtään. Onko se sitten hyvä vai ei? Maistuu vain kasti. Tomaatti tulee pintaan. Ei kyllä tietäisi, että mulla on makuaisti mennyt niin tuo. Ei tiedä, onko lihaa vai kalaa. Mielenkiintoinen juttu. Siellä olisi ollut öljyssäkin, niin ehkä ne olisi maistunut. Mutta kun... Tai no maistuu tämäkin hyvältä. Missä on se savunmaku? No sitä pikkusen nyt tulee. Se ei ole nämä tarttunut joka kohtaan. Jotenkin tietysti keinotekoisesti. Savustettu. Koittakaa tämmöistä salaattia. Varmasti terveellistä. Sopii jopa tämän kanssa. Ja mitä annetaanko tälle kalalle jotain pisteitä? Se on tietysti aina mun makuarvioni, mutta jos kiva, kun joku muukin maistaisi tämmöseen, niin tähän onko multa makuaisti mennyt. Näin suttuseksi se teki tämän paketin ainakin, mutta oli kyllä. Kyllä sitä kansi ostaa. Ei ainakaan pahaa ole. En mä anna sille pisteitä nyt. Hyvää se on. Tsemppiä. Peseen käteni.